the black lights. Ja tervetuloa taas jälleen Roitsvlogsiin, että näin tehdään vaihteen vuoksi pizzaa, koska edelliset sattuivat jo menemään mahalaukun pohjalle. Ja tällä kertaa testataan tämmöstä. Tuli postissa tällainen. Tämmönen pizzakivi tuli. Ton merkkinen Wagensteen. Ja siellä oli mukana myös tämmönen pizzalapio. Virittelin sen tuohon kiinni. Ja tämmöstä ohjettakin tuli mukana. Pizzakiveä ei saa laittaa suoraan kuumaan uuniin eikä ottaa kuumana sieltä pois, koska muuten se halakeaa. Saa tämä äly opettele käyttämään sitä itse yksinäis kotona. Älä kerro kellekään, että sulla on tämmönen kivi. Ja sitten tuli jonkunnäköistä pizzapohjan teko-ohjetta tässä. Mutta tänään ei ruveta vain tämä itse pizzaa, vaan otetaan täältä pakkasesta. Tuosta tommonen valmis pakaste salami pizza. Tuolla on se kivi tuolla uunissa nyt lämpiämässä. Sitten kun tuo valo sammuu, niin 10 minuuttia sen jälkeen, niin se on imennyt kaiken kuumuuden ihteensä, niin sitten pystyy pistämään tuon pizzan tuohon kivelle. Testaamme sitä sitten, kun tämä valo sammuu. Katsokaa. Se ei sammu ollenkaan. Perkele! Ja se on ollut se äsken sammu, sitten uudestaan. Ja nyt se on ollut 10 minuuttia sen jälkeen. Ja tää on ihan vitun kuuma, tää tuntuu tähänkin. Eiköhän heitetä pizzapaa perkele tonne saattanaan kivelle. Sitten ei muuta kuin uuniin. Sinne meni. Pakko ennalta. Siellä se lätty istuu. 5 minuuttia. No niin, ja nythän se on siellä se 5 minuuttia ollut. Otetaanpa huikseen pois ja katsellaan. Oi, oi, oi. Seuraava hankari pistetään. Sitten me tsekkataan. Slaissaus. Ai ai, on muuten rapsakka pohja. Rutiinäkää. Minkälainen on pohja? Oi oi oi. Mitä vittua? Oi oi oi. Oikeata väritystä ja kattokaa venyvää juustoa. What the fuck? Venyy se saatana. Sieltä seuraava potilas uunista kohta ulos. Ai vittu, tää näyttää ihan vitu hyvältä. Tästä lähtee mä syön saatana pakaste pizza. Oikea näyttää.
sitten sanois, että ei se perkele oo paha. Mä otan sen nyt vittuun. Ai vittu, tää on lämpöinen. Uuni kiinni ja sammumaisen. Pitää antaa ton kiven tuolla viilentyä samaa tahtia kuin tää uunikin. Slaissataanpas tuo. Vittu, tuokin näyttää niin hyvältä, että en ole ikinä nähnyt missä. Ja oikeesti. Nyt on rapsakka meilläkin. Joo. Yleensä sitä venyvää juustoa on, mutta slaissasi vaan niin rankalla kädellä. Ai että, kattokaa, kattokaa, mitä vittua! En muuten tee enää ikkään millään muulla, kun tulla vitun kiven. Nää mautkin tässä pizzassa tuntuu paljon paremmin. Kuuma. Ei siinä. Suosittelen. Pizza Kivi ja Lapio. 29 €. Priima mausteelta. Tämmöstä tänään. Mistäpä sitä kukaan tietää, mitä huomenna tehdään? Ei ainakaan pizzaa. Eipä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmitummiin.